Okei, terve taas. Tänään mä ajattelin nyt tehdä tän kysymyksiä vastauksia videon. Mitä mä nyt oon suunnitellut jo jonkun aikaa, eli mä heitin tossa pari päivää sitten Instagramin, Snappiin ja YouTubeen. Että laittakaa kysymyksiä tulemaan ja täytyy sanoa, että siinä huomaa nyt, että kuinka hiipunut tää mun toiminta on, ettei ketään oikeastaan kiinnosta, että muutama kysymys tulee, mutta oikeastaan se nyt on sinänsä ihan hyvä, että mun ei tarvitse karsia mitään pois, eikä tuu mitään 5 tunnin mittaista videoa, mutta joo, mä vaan kysymyksen tosta noin, mä pistin vähän itselleni vaan tohon paperille ylös, että mä muistan, mutta en nyt tässä rupee sen kummemmin heittämään niitä mihinkään ylös tai tohon näytölle tai mitään. Mutta joo, eiköhän aloiteta vaan. Eli ihan ensimmäinen kysymys on, että koska syömishaaste Jesse Pynnösen kanssa, voin vastata vaan, että never. Eihän mä pärjään niinku alkuunsakaan ja vaikkei sitä heti päälle päin uskon, niin mä en syö todellakaan paljon. Ja itse asiassa sehän on jännä, että mitä hoikempi ihminen on, niin sitä enemmän se pystyy syömään, koska sillä pääsee vatsalaukku venymään, toisin kuin meillä läskeillä, joilla on rasvaa ja ihraa niin paljon tiellä, että se ei pääse venymään. Mutta joo, eiköhän siinä nyt tullut tää kysymys. Sitten joku kysyi, että MP Sushi. En mä tiedä, joku tykkää ja siitä ja mä en itse henkilökohtaisesti siedä. Ehkä. En oo ikinä maistanut, mutta mä oon vähän semmonen niin vanhanaikainen ihminen. Tai sanotaan näin, että meillä ei ole kotona ikinä käytetty mitään muuta mausteita kuin suolaa. Että siinä on niin kuin ainoat mausteet, niin mä en ole tottunut, niin mä en pysty syömään, vaikka mä toki itse käytän nyt jonkun verran. Silloin harvoin kun jaksaa ruokaa tehdä, mutta joo. Sitten on tämän seuraajan nimen mä muistan, Nova-seuraaja kysyy, että kuinka niin kuin minkä ikäinen mä oon ja kuinka tärkeä Nova on mulle tai kuinka läheinen se on mulle, niin siinä luki. Eli mä oon 37 ja sitten siihen, että kuinka läheinen Niko on mulle, niin se on vähän vaikea vastata sinänsä. Sinänsä vaikea vastata, että ei me varsinaisesti ikävä kyllä olla mitään kavereita ilmeisestikään, vaikka mä en sitä pistäisi hanttiin, mutta siis se on enemmänkin niin, että en mä tiedä sitä yhtään sen enempää kuin kukaan muukaan, joka aktiivisesti seuraa sen toimintaa. Tällaista, vaikka mä nyt on aktiivisesti, mutta muuten se on niinku semmonen, että on paljon jeesannut muakin asioissa tässä viimeisen vuoden aikana. Se on sillä lailla läheinen kautta tärkeä ihminen. Se on jeesannut, joka taas ehkä johtuu siitä, että meillä on vähän samantyylistä taustaa. Se oli siinä sitten se kysymys. Sitten joku kysyi, että MP Volvo, no Pohjolan nopein traktori, mitä mä siihen voin sanoa. Ehkä raskas kalustolla hyvä merkki, mutta henkilöautopuolella suomeksi sanottuna ihan paska. Nimimerkillä kokemusta on. Yhden Volvon on omistanut, enkä toista enää halua omistaa. Mitään muuta ollut kuin vikaa ja vei pensaa niin perkeleesti.
Mutta sitten, mitä sitten? No sitten joku kysyi multa YouTubessa, että voinko mä tehdä tota joskus videon mun broidin sekoiluista huumeitten kanssa, niin se on vähän semmoinen asia, että mä kyllä haluaisin tehdä varoittavan esimerkin siitä, että mihinkä se voi johtaa, mutta sitten taas pitää ottaa huomioon, että se ei kosketa vaan mua, vaan siinä on muitakin ihmisiä, muun muassa hänen ex-vaimoja, niiden lapset, ketä se koskettaa, niin mä en tiedä, tuunko mä ikinä sen kummemmin tekemään asiasta videota. Mutta sitten Luse laittoi mulle Snapissa kysymyksen, että mikä mun koiran nimi on. Se on Peppi. Ja ihmettelen kyllä, että jos et sä kuullut sitä silloin Vaasalandia-keissin aikana. Mutta joo. Siinä oli niin. Sitten viimeinen kysymys on kanssa, että kysyttiin, että mitenkä mä oon tutustunut Novaan ja näihin ja kuinka monta kertaa mä oon nähnyt ne. Eli siis, no perus mitä mä nyt oon tutustunut, niin se on aika jännä homma, että mä itse asiassa aloitin seuraamaan Novaa ihan ensimmäisenä ja kaikki alkoi Mauttoman videon kautta. Eli se teki jonkun house tour videon, oliko se joku 30K spessu tai jotakin se video, ja siinä Nova sekoilee ensiksi sen kameran kanssa. Ja siitä mä sitten aloin sitä pikkuhiljaa siitä niin, ja sitten mä aloitin omien videoiden teon ja tein videon, missä mä annoin Mauttomallekin positiivista palautetta, kun se aina jakso vastailla Twitterissäkin, mitä laitto viestiä. Ja niin, siitä se sitten lähti pikkuhiljaa, se tilasi mun kanavan, mä tilasin sen kanavan sitten, ja sitten oikeastaan tuli se syksy 2017 siitä, niin mä olin jo siinä ennemmin donannut niille jotakin rahoja, ja sitten kans jossakin Mauttoma-striimissä donasin rahaa, ja silloin laitto viesti, että jos sä joskus tuut stadiin päin, niin laita viesti, että hän tarjoaa kaljan. Eli siitä saadaan sopiva aasinsilta sitten tähän seuraavaankin kysymykseen. Eli montako kertaa mä oon nähnyt ne. Eli siis justiin tää homma oli niinku tavallaan se ensimmäinen. Mä sitten siinä, menikö siitä nyt joku kuukausi, pari, siitä viestistä. Mä lähdin sitten sitä varta vasten Helsinkiin ajelemaan. Mä oon tehnyt siitäkin asiasta videon, että hommat nyt ei mennyt ihan suunnitelmallisesti. Eli Jessellä oli jotakin muuta menoa silloin. Joku tubettajien tai joku tällainen juttu se oli. Katoin vaan Snapista, mutta sitten taas sovittiin, että nähdään sitten seuraavana päivänä ja että käydään kahvilla. Ja siinä sitten seuraava aamu koitti, mun piti 12 luovuttaa hotellihuone, no se ei ollut hereillä, mutta sitten kun se herras sanottiin, että hän on 2 menossa niin kuin Tikkurilaan hakee Novaa, että jos me nähdään siellä, että Novakin tulee, niin sitten joo, sopii. Ja niin me nähtiin sitten, muistan itse asiassa vielä tarkalleen, päiväys oli sunnuntaipäivä 3. joulukuuta 2017 kello 14.03 paikka Tikkurilan Nesteen parkkipaikalla, ja mentiin siis sinne Nesteelle kahville. Ja muistan vielä, että mä annoin heti ensimmäisenä Novalle askin röökiä, ja se tuumasi Jesselle, että Tero yrittää heti myrkyttää mut. Istuttiinko me joku
varmaan 10 minuuttia siinä kahvilla, kun niidenkin piti sitten vielä lähteä make hakemaan ja lähteä järven päähän. Niillä oli sovittu tapaaminen siellä. Ja toisen kerran mä näin periaatteessa tuossa keväällä, eli oli mä lähdin taas vaihteeksi Helsinkiin ja niillä oli ollut Jesselän ovalla joku miitti tai joku tämmönen, että ne oli puhumassa jossakin Helsingissä, jossakin nuorisotalolla tubettamisesta nuorille tai joku tämmönen oli, mutta kumminkin ne tuli sitten käymään silloin. Se oli lauantai-päivä, 13. päivä huhtikuuta. Ne tuli käymään siinä Vantaalla mun hotellin parkkipaikalla. Ja siinä Novankaan röökit vedettiin ja vaihdettiin muutama sana. Ja Jesse on nyt, että tuu huomenna meille. Että kuvataan videota. Ja niin mä menin sitten Jesse ja Lusen luo seuraavana päivänä, eli 14.4. Ja siellä mä ensiksi oli tietysti paikalla oli Jesse ja Nova ja sitten James aka Illsight oli siellä. Sitten siitä tilanteesta muuten löytyy kuvakin. Mun IG:stä taitaa löytyä, jos en ole ihan väärässä. Voi olla, että on kyllä väärässäkin, mutta joo. Se oli niin kuin periaatteessa sitten kolmas kerta, kun mä näin ne. Ja silloin mä näin Lusenkin sitten ekaa kertaa. Ja niistä kuvattiin sitten mulle. Mä kuvasin jokaisen kaa erikseen videon. Eli löytyy mun kanavalta Jessen kaa kuvattiin Vilma-merkintävideo ja Lusen kanssa salkkarivisa ja Novan kanssa kuvattiin Walt You Rather -video. Vittu, mulla loppuu akku. Sitten neljäs kerta oli, kun ne oli täällä Vaasassa. Eli kun Jesse kuvasi sen Vaasalandia-videon ja Nova sen musavideon. Ja viides kerta oli Tupekonissa Vilaukselta jätin vaan pussit siihen, niin 3 pussia tavaraa, että siinä oli jokaiselle kappa, huppari ja Naikin teepaitaa ja vähän tollaista tavaraa niitten miitissä ja kävelin pois. Et sen jälkeen en ole nähnyt, että varmaan tuossa tarkoitus olisi keväällä, on vähän suunnitelmia. Niin, ja pitää vielä muuten sanoa, että seuraava video tulee sitten suunnilleen, kun tämä video on saanut 100 näyttökertaa. Eli voi mennä kuukausikin, ettei tuu mitään. Mutta joo, se olisi seuraavan kertaan. Moi.